Heipparallaa, kaikki kiinteistönhaltijat. Tänään puhutaan painovoimaisen ilmanvaihdon hyvistä ja huonoista puolista. Eli mistä tässä painovoimaisessa ilmanvaihdossa oikein on kyse? No, painovoimainen ilmanvaihto perustuu korkeuteen, lämpötilaeroihin ja tuulen nopeuteen, jotka liikuttavat ilmaa rakennuksen läpi. Se on yksinkertainen juttu, ei koneita, vaan ihan perusfysiikkaa. Tämä systeemi toimii parhaitenkin, kun hormit ja kanavat ovat auki ja rakennukseen tulee riittävästi korvausilmaa. Painovoimainen ilmanvaihto on lisäksi energiatehokas. Siihen ei tarvita sähköä, mikä tarkoittaa pienempiä sähkölaskuja. Lisäksi se on ympäristöystävällinen, vähemmän hiilidioksidipäästöjä. Mutta ei se pelkkää ruusuilla tanssimista ole. Suurin miinus? Painovoimaisen ilmanvaihdon toiminta on riippuvainen säästä ja riittävistä lämpötilaeroista. Painovoimainen ilmanvaihto toimii parhaiten tuulisella säällä tai kylmällä ilmalla. Tyynellä kuumalla säällä kiinteistön sisäilma ei vaihdu välttämättä ollenkaan. Lisäksi kerrostaloissa asukkaat usein lisäävät kanavalähtöihin poistoilmapuhaltimet, jotka voivat aiheuttaa hallitsemattomia paineeroja ja kääntää ilmavirran muissa hormeissa. Eli jos hallinnoit kiinteistöä, jossa on painovoimainen ilmanvaihto, tässä on muutama vinkki. Varmista, että hormit ja kanavat pysyvät puhtaina ja auki, koska painovoimaisen ilmanvaihdon korvausilmaventtiilit tulisi puhdistaa kerran vuodessa. Lisäksi painovoimaisen ilmanvaihdon hormit tulisi puhdistaa 70 vuoden välein. Tarkista, että korvausilman lähteitä on riittävästi, eli yksi 100 mm korvausilma-aukko alkaa 22 kohti. Ja ole varautunut siihen, että ilmanvaihdon toiminta vaihtelee sään mukaan. Siinäpä se tällä kertaa. Muistakaa tykätä ja tilata lisää kiinteistönhallintavinkkejä. Nähdään seuraavassa videossa.